Morjens. Tässä näkyy tää mun vanha ilmanputsarille menevä putkisto. Ja mä kuulin vähän juttua, että tuo vois ahistaa, kun tuo on 2 tuuman vaan tuo mun putki tuossa. No, mä tilasin sitten tämmösen 3 tuuman. Tää maksoi joku... Mitähän tää oli? 3,40 muistaakseni. Oli tää hinta, että ei mikään kallis. Täällä tulee filtteri. Sitten on 90 asteen mutka. Onkohan tämä nyt 45 asteen vai 30 asteen? Jompi kumpi. Ja sitten on suoria pätkiä. Jokunen. Sitten täällä on joku kiinnike ilmeisesti ja kiristi vissiin putsarille ja tää on varmaan sitten toiseen päähän kiristi ja tämmösiä muovisia liitospaloja. En tiedä miten hyvin tämmöiset muoviset toimii tuolla autossa, mutta katsotaan. Ja täällä on vissi jotain nippoja. Juu, ne oli varmaan... Joo, ne on tähän näin. Eli tämmönen setti. Ei ollut kyllä mikään kallis ja ihan hyvän tuntusta alumiinia nämä ainakin oli. Niin nämä on jo arvokkaammat nämä näin kuin tämän koko homma arvo. Niin ei ollut kyllä kallis ostos. Nämä kiristimet tässä kyllä vähän epäilyttää, että tekeekö näille mitään. Mä luulen, että ne on metallia, mutta ne onkin muovia. Tuo nyt on ainut miinuspuoli tässä hommassa. Joo, lähdetään asentelemaan tätä. Tänne tosiaan tuli tää uusi remmi nyt. Sitä vanhasta meni laakeri, niin ostin suoraan uuden. Kyselin vähän hintoja, että miten paljon olisi maksanut sun muuta, niin oli melkeinpä halvemmaksi ostaa suoraan vaan uusi tuommoinen remmiahin, niin mä sitten ostin sen niin. Mutta juu, vetään tuonne. Tuolla näkyy mun vanha filtteri, niin kyllä mä sitä käytän. Mieluummin, kun se on paljon saman kokoinen. Niin. Vetään tuonne nyt nuo putket ja katsotaan, että miten tää pelittää. No joo, mä sain tommosen kyhäelmän nyt kasattua. Tuossa näkyy tuo mun edellinen ja tässä on tämä uusi. Kyllähän tämmönen virtaa nyt paljon enemmän. Tässä oli vaan ongelmana semmonen, että tämä mutka ei ole 90 astetta, eikä tämä ollut 45 astetta. Vaan tämä on loivempi kuin 90 astetta. Ja sitten tämä on loivempi kuin 45 astetta. Eli mulla oli tosta oikeat kulmat, niin tämä ei toiminutkaan sitten samalla lailla tämä. Eli mun piti tehdä vähän tähän muutoksia. Mä nyt tommosella sen kasasi. Ja sitten näistä kiristimistä. Nämä olisi hyviä, jos nämä pystyisi kiristämään näin kokonaan. Mutta näitä ei koskaan tämä enempää kiristää. Ja tuolla on tommonen rako nyt. Ja täällä myös. Eli tonne jää pieni reikä tonne sisällä. Eli mieluummin yhdistäisi
Tästä tuli yksi tämmönen mukana. Tämmönen silikoni letkuun pätkä, niin 3 tuuma. Niin tuota. Melkein tämmöisellä kannattaisi mieluummin yhdistää nämä. Että saisi pikkusen säätövarasta noihin kulmiinkin. Mutta näitä tuli vain yksi mukana. Eli ei näillä niinku hirveän pitkälle pötkitä. Pitäisi itse ostaa näitä enemmän. Mulla kyllä näitä olisi tuolla, jos mä haluaisin laittaa noilla, mutta kun mulla on jo kiristimiä sitten vaan. Mulla on pakko käyttää nyt näitä. Ja mä otin teipata nuo tosta noin seuraavaksi. Laittaa vähän teippiä tuohon päälle vaan, niin sitten on tiivis. Mutta joo, mä nyt lyön tonne kasaan seuraavaksi. No niin, ja se olisi paikallaan. Ei tuo ihan tähän optimaalisesti istunut tämä silikoniletku, mutta ihan tarpeeksi hyvin. Ja se on tuolla se putsari nyt. Tästä nyt ei näykään oikein, mutta siellä se on. Joo. Kuunnellaanko me ääniä? teippasin nuo saumakohat tuolta varmuuden vuoksi. Joo, eiköhän se toimi. Ja en tiedä, onko nyt paremmin tehoa vai mitenkä, mutta vois olla ainakin. Niin ei ainakaan rajoita tämä tehoja tossa enää. Jostain mä luin, että pitäisi kaksinkertainen olla tämä imuputki ahtoputkeen verrattuna. Ja tuo 3 tuuma oli, siinä oli reilu 2 kertaa virtauspinta-ala. Se vanhan suodattimen mä jätin kumminkin sinne niin, mutta voi tämänkin käyttää sitten joskus. Mutta joo, eipä tällä kertaa nyt muuta. Ja tuo ihan tuon arvoinen on kyllä tämä imukitti, minkä mä ostin, niin nämä on nämä kiinnikkeet, nämä on vähän lelut. Näistä mä en tykkää, mutta muuten tämä on kyllä hyvä. Ja laittaisi kaikkiin väleihin tämmösiä
silikoniletkun pätkiä vaan, niin ei olisi mitään ongelmaa. Ja voin mä tätä kyllä suositella, kun toi on niin halpaa, että ei siinä mitään. Juu. Mutta tällä kertaa nyt tämä enemmän. Hyvin näyttäisi pelittävän.